IMF:n turnausta pelataan ja siitä se lähtee käyntiin. Ensimmäinen syöttö on tuttuun tyyliin asiantuntijakommentaattorina Andy Armitage Suomen Kriketiliitosta. Andy, tällä kertaa pelataan häkkikrikettiä kuusimiehisi joukkuein. Kerron nyt nopeasti, että mistä on oikein kyse. Tässä on vauhdikas peli sit kyseessä. Paljon vauhdikkaampaa kuin ulkokrikettiä, niin kuin näkyy nyt jo ensimmäinen palo heti. Porukka on varmasti, kun on katsonut krikettiottelua aikaisemmin, on tottunut siihen, että iso pari hehtaarin kokoiseen ulkoon nurmikentään sitten niin kuin totuttu 28 kertaa 12-metrisen häkki tuo kaikenlaista muitakin ominaisuuksia tähän peliin, että flipperinomaisesti sitten seinien kautta menee syötöt ja yritetään vaan tehdä tässäkin kriketin muodossa sitten mahdollisimman monta juoksua ja taas voittaja voittaa sen, joka saa eniten juoksua yksinkertaisesti sanottuna. Pelityyli sama ja siinä jälleen pallo tuolta seinästä ja kopiksi siinä on kopinottaja. Ja jälleen paloista niistä tulee miinus 5 pistettä. Jos tuonne seinälle lyö pallon, molemmat juoksijat ehtii, siitä tulee 3 pistettä. Jos pallon lyö suoraan takaseinään ja etenijät ehtii eikä se tule kopiksi, niin se on sitten 6 pistettä. Ilmassa kun menee, joo, jos maata pitkin 4. Joo, näin. Mutta tässä täytyy sanoa, että nuo palojen merkitys, se on iso, kun jälleen lingotaan ja pallo seinälle ja siitä juuri tuo 3 pisteen lyönti sitten. Miinus 7 lähtee sieltä kirimään. Finaalissa siis vastakkain tässä on Stadin ja Keravan krikettikerho, joka on niin sanotusti ulkovuorossa lyömässä helsinkiläinen Empire Blades. Jälleen lähtee linkoja. Sinne seinälle lyödään. 3 pisteen suoritusta haetaan. Se sieltä myös tulee ja näin miinus 1. Tämä on laji, joka on nopea tempoinen, jossa tulee pisteitä, tulee paljon. Ja täytyy sanoa, että kun tuossa 28 kertaa 12 metrisessä häkissä olen käynyt ja kun sieltä lyönti tulee, niin sanotaan, että kovia jätkiä on tuolla kentällä. Nimittäin lähimmät on tuossa 4-5 metrissä ja lyöjällä on 360 astetta käytössä. Periaatteessa et voi tietää, mihin pallo tulee, niin lähimmät on aika lähellä ja pallo tulee kovaa. Juuri näin. Ja äsken oli mielenkiintoinen kaksin taistelu. Voidaan mainita nyt, että siinä oli vastaanottamassa Emparin puolelta tämänhetkisen maajoukkojen varakapteeni Väni Badali ja sitten syöttäjänä oli maajoukkueen itse syöttövalmentaja. Maajoukkueen miehiä molemmissa ryhmissä. Jälleen kova lyönti ja se on takaverkossa. Ja kuvasta ja niin kuin nähtiin, pallo lähtee todella kovaa ja se on lähimmät miehet on niin lähellä. Tänäänkin itse asiassa valitettava tapahtuma jo nähtiin. Tuo on nimittäin niin rajua touhua, että valitettava tapahtuma nähtiin. Pallo osuma päähän, mutta ilmeisesti siinä pahimman kautta vältyttiin. Jäätä päähän ja menoksi. Äsken nähtiinkin, että maajoukkojen syöttövalmentaja syötti maajoukkojen varakapteelle. Nyt on hieman, sanotaanpa, alhaisempi luokainen syöttäjä sitten syöttämässä Ponaja siinä SKK-joukkueessa. Ja Väni heti sitä löi sitten takaseinää kunnariksi 6 juoksu plus sitten se juostu määrän. Eli niin kun lähdetään, lyöjät lähtevät tuosta nyt kuvassa näkyvästä pesästä. Pitää ehtiä takaisin ennen kuin rikotaan. Eli nämä nyt sopivasti sitten vilkuvat palikat tippuu sitten sieltä. Se tarkoittaa, että se hila on sitten rikottu ja jos se kaveri ei ole pesässä, silloin tulee palo. Ja tässä lajissa toisin kuin esimerkiksi suomalaisille tutumassa pesäpallossa, niin tuo maila on niin sanotusti ruumiin osa. Jos se on pesässä, silloin se riittää. Jalan ei tarvitse, eikä muuten nämä ruumiin osien tarvitse olla pesässä, vaan tuo maila on myös ruumiin osa. Ja sieltä jälleen nämä lyönti. Erinomainen suoritus ja erinomainen poltto, tarkka heitto. Paljaan käsi, kun palloa otetaan, sen jälkeen täytyy äärimmäisen nopeasti. Sitä ei voi paljoa puntaroida tuossa, vaan heiton pitää lähteä. Loistava suoritus siinä jälleen. Niin kuin äsken nähtiin, että tuohon dyykätään sitten toi keskiviivan. Eli tässä sisähäkkikriketissä on sitten sellaiseen, että tuohon keskiviivan pitäisi ehtiä, ei tänne pesään asti. Nyt äsken nähtiin tietystä syystä, eli lyhyempi matka. Periaatteessa lyöjällä pitäisi ehtiä sitten tuohon ja paremmat mahdollisuudet, että ei sen tarvikaan se 20 metrin matka lähteä, mutta tässä nyt ei ehtinyt. Ja nähtiin kovin monta askelta siinä ei noiden juoksijoiden etenijöiden tarvitse juosta, että ehtivät, joten ulkopelisuoritukset aina kun palo saadaan, niin ne on erinomaisia suorituksia. Ja täytyy sanoa, että tämä on kyllä tässä kunnan niin sanotusti kaksi parasta joukkuetta kentällä on, niin nuo ulkopelisuoritukset on suorastaan häkellyttäviä, kun pallo lähtee erittäin kovaa. Ja vaikka se tuosta mailasta ehkä TV-kuvassa pikkusen ääni valehtelee, siinä kuuluu semmoinen muovipallomainen lotsahdus. Tosiasiassa kyseessä on kova nahkapallo, joka tekee kyllä kutaata, kun osuma tulee. Joo, siinä on ehkä, ei nyt ihan puolet pois sitten tuosta oikein ulkopallon painosta, mutta silti niin kuin sanoit Kalle, että kova pallo siinä on kyseessä ja kiinniotto on sitten ihan kunnon oikea tekniikalla sitten on kaiken ajan tässäkin, että vauhdilla kun tullaan siinä sitten jo lapsesta asti, kun reenataan sitten siitä tennispallolla sitten tämä kiinnioton tekniikkaa.
ilman räpylöä sitten tässä pelissä meille ja totta, niin se on sitten niin kuin hyvin tärkeä osa tästä pelistä, niin kuin äsken nähtiin, kun tuli se pallo siitä sitten suoraan. Tota, kaveri vastaanotti pallon ja pystyy saman tien sitten heittämään ne pesän tota hilat alas siltä sitten tota, ja tuli sen pallon. Että tota, siinä sitten vauhti. Ehkä Joman haasteottelusta silloin perjantaina nähtiinkin, että pesispojille sitten onko hyvät vauhdit jalassa. Ehtii sitten tota hyvinkin pallon kiinniottoa ja kaikkia noita liikeitä on jo ihan äidinmaidossa, sitten se oli ihan hyvä nähdä. Nyt tuli Ted Fitzpatrick, eli sieltä Uudesta-Seelannista kotoisin oleva pelaaja, entinen maajoukkueen pelaaja hänkin. Ja tota, pelannut tätä lajia on ihan niinku pikku lapsesta asti siellä Uudessa-Seelannissa perheessä sitten sellaiseen häkkiin sitten on omistanutkin, että tota, kokenut pelaaja. Ja kuusimiehisiin joukkueinen siis pelataan ja niin sanotusti kolme lyöntiparia käy tässä lyömässä. Hidastuksena nähdään nyt lyöjä yrittää saada kulmaan ja totani, ulkopelien vastustaja saa pallo kiinni ja palauttaa siihen, rikkoo hilat, että nyt ennen kuin tota vastustaja ehtii sitä pesää, niin nyt ehtiikin ja heitto oli vähän heikompi kuin toisessa päässä äsken nähty. 12 pistettä, 12 juoksua on Empire saanut aikaan, tai enemmän tietysti niin sanotusti pisteitä, mutta siellä on myös niitä miinuspisteitä. SKK Rapids on saanut muutaman palon tehtyä heti siihen alkuun. Kyllä. Se on iso tekijä tietenkin. Heti alkuvaiheessa saadaan sitten ne palot tehtyä, että se tuo lisäpaineet näille lyöjille. Että ollaan, nähdään jo isot miinukset siellä taulussa, joka ei tietenkään ole tuttu näkyy sitten siellä oikein ulkopelikriketissä, että kun tulee vaan kerrasta poikki oleva palo, sitten kaveri vaan lähtee kentältä. Että tässä nyt tulee se -5, että siinä se tulostaulupaineet tulee. Hyvät ohjaukset kulmaan ja näin ollen saadaan taas sit se kaksi pojoa sieltä sitten verkon osumisesta ja sitten yksi juoksu lisää siinä, eli kolme yhteensä. Ja vaikka siitä isoja pisteitä saa lyödä pallo suoraan ilmassa tuonne takaverkkoon, niin se kuuden pisteen suoritus, etenkin kun tuolla on nuo trukit tuolla niin sanotusti verkkojen alla, niin se pallo aika helposti pysähtyy ja nuo kolmen pisteen suoritukset on tässä kohtaa turnausta, kun on opittu miten tätä pelataan, niin ne on kullan arvoisia, kyllä, että nimenomaan noita paloja vältetään. Ja nuo kolmen pisteen suoritukset on äärimmäisen kullan arvoisia tässä kohtaa. Joo. Liukuvia kiinniottoja ja sitten niin kuin nähdään näitä tota osia sitten taas oikein ulkokriketissä, missä sitten nämä pojat treenaa, että kiinniotto on sitten siinä ulkokentällä on yhtä tärkeä osa tästä pelistä. Ja siinä -5 pistettä jälleen. Siinä ei aivan lyöjän ja niin sanotusti tuona toisen juoksijan yhteistyö toiminut, vaan siellä toinen juoksija lähtee liikkeelle lyö jarrun pohjaan. Ja kommunikaatio petti, niin kuin nyt katsojat ehkä näkivätkin, että lyövää lyöjä sitten tässä vaiheessa oli lyönyt pallo ja oli itse katsomassa. Teki pieneonen liike, vähän niin kuin varas lähdön sitten sataselle, että tota niin, näytti, että on meinas lähtee. Partneri ei sitten niin kuin reagoinutkaan jatkoon matkaan ja oli ulkona pesästä. Ja jälleen pallo tuolta verkosta tippuu oikeastaan kiinniottajan käsiin. Täällä Joensuussa, kun näitä verkkoja nyt ei Suomessa ihan joka hallissa ole, niin on jouduttu pikkusen tekemään kompromisseja. Jos tämä olisi niin sanotusti aivan niin sanotusti maailman kärkitouhuja, niin tuo verkko olisi niin kireä, että se pomppisi kuin squash-pallo siellä squash-kentällä. Tässä tuo oikeastaan tuo verkko kuolettaa niin kuin lentopalloverkko ja se vaan pompauttaa ylöspäin ja se tippuu ulkopelaajan käsiin helpommin, joten siinäkin mielessä tuo kova lyöminen on tässä pienoinen riski, mutta nämä kentällä olevat joukkueet ovat tässä viikonlopun aikana jo opetelleet sitten, miten tätä peliä täällä Joensuussa pelataan. Bronssiottelussa oli Bengal Tigers ja joensuulaisjoukkue, joka oli sinänsä aika tuore joukkue, mutta hyvin pelasivat ja kehittyivät, pelasivat nousujohteisen turnauksen. Ja oi. Nyt tulee muuten loukkaantuminen sitten, onko polvi vamma, mutta meinasiko siinä myöskin napata suoraan ilmasta kiinni kaveri tuon pallon. Oli nimittäin enää rajun luokan ulkopelisuoritus myös siinä, mutta katsotaan tästä vielä hidastuksena. Kaveri liukastui vähän tossa, kun yritin jarruttaa päästä takaisin. Ja no niin, katsotaan nyt mitäs tuomari päättää, että oliko tää nyt sellaiseen, että tota, kaveri sitten loukaantuu ja tota, antako se palon vai antako se armoa niin sanotusti? Siinä meinaa suoraan ilmasta napata kiinni ja voin sen sanoa, että noinkin lähellä kunnon ulkopelaaja siinä numero 7, Kaiser Sittikue, nappaa tuota koppia kiinni, niin kovin monta hetkeä siinä ei jää aikaa ja herrasmieslajista on kyse ja siinä saatetaan vastapuolen pelaaja ulos tuolta maskista. Kyseessä on siis pelaaja numero 21 eli Binet Banda,
joka siinä polvea pitää. Ja ei siinä nyt tietysti suurempaa ruuhietta tullut, mutta jos polvessa on löysää jo valmiiksi, niin sehän riittää. Joo, ei tässä pelissä sitten on löyset polvilla sitten mikään sija, että ei pois kentältä ja varapelaaja tilalle, että eli jatkamaan nyt tuomari vielä kertoo pelaajille täällä vielä lähde. Minä en ole valmis ja tän älä aloita. Aina pitäisi kuunnella sitten sitä tuomaria, että milloin tuomari on valmiina, että päästetään peli sitten jatkumaan. Jatuvjai Ratnamma linkoamaan seuraavaksi palloa. Kolmeen pisteeseen on kutistunut jo tuo Empirein, joten äärimmäisen hyvin on Stadin ja Keravan krikettikerho onnistunut tässä omassa ulkovuorossaan. Nimenomaan tekemään noita paloja ja saatu syötyä noita tehtyjä pisteitä sieltä pois. Joo, tässä nyt on tiukat paikat seuraava lyöntiparille, että toi taisi jäädä, no niin, mä menisin just sanoa, taisi jäädä sitten vielä aikaisemmin kertomatta näin, että kun kuusihenkisiä pelaajia joukko, että tässä on sitten niin kuin lyödään aina, taas erona siinä ulkokriketissä lyödään aina parittain ja lyödään sitten niin kuin tasamäärää syöttösarjoja sitten per pari, eli 4 kappaletta per pari, kun 12 on koko vuoro. Ja jos silloin sitten lyövän parin lyöntivuorossa viimeinen syöttösarjaa tulee laittomia ja sitten laittomat syötetään uusiksi, kun muu syöttösarjan aikana vaan otetaan sitten ylimääräiset pisteet sitten lyövällä joukkueella, jos laittomia syötetään. Eli ei voidaan taktikoida sillä ja syöttämällä laiton leveitä, josta tulee vain 2 pojoa. Eli nyt nähtiin äsken, että sitten se laiton syöttö sitten syötettiin uudelleen. Tuo nurmimatto, millä täällä Joensuun areenalla tätä krikettiä pelataan, se on niin sanotusti close but not cigar, niin kuin tuossakin nähdään noista pomppuista. Pikkusen tuo on karhea tuo nurmen pinta, eli kun syöttäjät syöttää, niin ulkonurmilla sellaisella niin sanotusti oikealla krikettialustalla pomppu olisi maltillisempi, mutta tuo pikkusen nostaa pomppua korkeammaksi. Ihan snadisti kyllä, että täytyy sanoa, että tämä Joman käytössä on ollut olosuhteet on aivan loistavasti sitten kuitenkin, että jos verrataan sitten siitä aikaisempiin, missä sitten tämä häkkikriketti on pelattu, jos oli enemmänkin semmoista jalkapallotekonormi kyseessä, jossa vielä pidempään nukkaa. Että tämä kyllä on aina hyvä, koska se hieman hidastaa vauhtia tässä, mutta ei se pompuakaan ole ihan huono. Nyt nähdään Kaiser syöttämään ja hän on sitten niinku kierresyötteen, että pompu on hänelle ihan mukavaakin, että se tekee vielä vaikeammaksi tätä lyöntiä sitten vastustajalle. Erinomainen kiinniotto sieltä verkon tuntumasta, kerrassaan erinomainen, ja niin kuin näette, vaikka siinä niin sanotusti pisti kroppaa kaveri likoon, niin ei ilmekään värähdä, siihen on totuttu ja tässä lajissa. Ja jälleen kerran, pallo tulee suoraan kohti, ja sanon jo nyt tässä kohtaa uudestaan, että nuo lyönnit kaikki, mitkä osuu ja lähtee tuolla tavalla, tulee yllättävän kovaa tuolla. Kaverit on niin lähellä tuota lyöjää tuossa. Kokonaismatkaa sitten verkolle päästä päähän sitten niin pikkusen alle 28 metriä, eli näin ollen niin ei tässä hirveästi ehtii sitten reagoida, että kun tulee päin, että näin ollen refleksit ja hyvät sellaiset, että ihan lahjaa tähän peliin. Tässä viikonlopun aikana on kyllä nähty huikeita. Jälleen taitaa pallo tulla tuolta. Ihan tuossa suoraan trussilta. Metalleista tulee pallo ja pomppaa käteen ja jälleen -5 pistettä ja se kutistuu jälleen jo 6 pisteeseen. Empirein pistesaldo ei meinaa karttua millään, sen verran noita paloja tulee tässä. Joo, nyt on tiukat paikat. Sitten varmasti on tällä lyöntiparilla nyt on mietipisen paikka. Se on heidän avaavan syöttösarja, eli vastaanottamassa ensimmäinen syöttösarja 4. Eli nyt sitten pitäisi vähän miettiä, että mikä on nyt. Et koitetaanko tässä vaiheessa konsolidoida vähän ja rauhoittaa pelin ja sitten tehdä näitä just ohjaavia lyöntiä, että ei mennä nyt riskillä lyödä ilmaan. Että joka kertaa nyt tässä käytännössä, niin kuin Kalle mainitsit aikaisemmin, kun tämä verkko on vähän löysä, että kun lyödään ilmaan, sitten se sen verran kuitenkin hidastaa siitä pompusta verkosta, että antaa vastustajan kaverille paljon enemmän aikaa sitten nappaa se koppia siitä ilmasta, josta tulee se palo. Että nyt kun ne ovat pelanneet sitten turnauksen tähän asti, kyllä heidän pitäisi tietää jo, mutta paineiden alle tässä nyt vähän näyttää siltä, että riskiä sitten tulee lisää. Tosiaan tämä on jo, taitaa olla 4. kerta, kun, ja katsokaa, loistava kiinniotto jälleen yhdellä kädellä sieltään, poikittain maaten pallo kiinni, siitä lähtee heitto vielä saman tien tällä kertaa, siitä ei paloa tule, mutta erinomainen ulkopelisuoritus jälleen. Nyt syöttövuorossa oleva SKK Rapids on viime kesältä SM-viikon hallitseva mestari. Silloin Vantaan Tikkurilassa vesi sadeaavistuksen sotki tätä lajia, mutta peli saatiin kuitenkin pelattua lyhennettynä muotona. Nyt pelataan talvella ja Andy Armitage, en ihan rehellisyyden nimissä, kun Vantaalla tiemme erosivat. Nyt on muuten pallo takaverkossa. Hyvä lyönti. Niin en ihan rehellisesti sanottuna viime kesänä, kun on Vantaan Tikkurilassa tiemme erosivat, niin uskonut, että tapaamme vielä Joensuussa tammi-helmikuun vaihteessa, mutta kriketti, se muovautuu.
Se muovautuu ja tässä on sitten niin hyvä esimerkki siitä, että totta kai me nyt istutaan sitten taas kopissa täällä ja selostetaan aivan eri luokainen peli kuin mitä silloin oli Tikkurilassa. Ihan eri tyyppinen peli kokonaan, että kriketti jos mikäkin. Joo, ei se ole pelkästään sitten niin maailman suurin mailepeli ja toiseksi suurin palloilla. Niin kuin mä oon varmasti tässä sit sun lähetyksessä aikaisemmin maininnutkin, mutta täällä on niin, niin muokattavissa olevaa peliä, että mennään näille lyhyemmällä peliformaateille, mennään alle tunnin peleille. Ei siihen monipäiväiseen asti sitten tarvittaessa siellä maailmalla, mutta tässä oikeastaan sitten meidän kouluohjelmaakin pelataan sitten niin varttipeliä, pelataan just niin kuin tennispallolla ja kevyellä mailalla ja tämä häkkikriketti on juuri sitten semmoisen, joka sitten nyt kun Joman porukkaa sitten tykkäs tämän pelin pelaamista sitten silloin perjantaina, että miksei sitten siitä kehitetä enemmänkin just näiden muiden lajien kanssa, kakkoslajiksi sitten muille, että ilman muuta, että tämä kriketin sanoma sitten saadaan sitten vielä levitettyä enemmän pitkin Suomeen. Niin tosiaan perjantaina kaksinkertainen pesäpallon Suomen mestarijoukkue Joensuun Maila tai osa pelaajista ja pelijohtaja Dokse Korhonen olivat täällä krikettiä kokeilemassa, miten Andy Armitage, olisiko niistä ominaisuuksista paljastettavissa? Loistava huippupelisuoritus jälleen, mutta olisiko esimerkiksi huippupesäpalloilijoiden ominaisuuksia valjastettavissa sitten esimerkiksi krikettimaajoukkueen käyttöön? Ilman muuta. Meillä oli sinänsä sitten meidän omat pojat oli yhtä innossaan kuin mitä omat pojat sitten tähän, joka oli tietenkin aivan loistava tilanne sitten meille. Toivottavasti myös sekä heille, että pystyy sitten paljonkin katsomaan ja meidän maajoukkueen valmentaja sitten siellä kotinurkilla oli heti laittamassa meille kaikenlaisia viestiä, mitä halusi sitten, että kysytään Joman pelaajilta ja valmennuksilta. Tämä on niin paljon samanlaisia asioita, niin paljon erojakin, mutta siinä on paljon, mitä on sitten hyötyä molemmilla, mä luulen. Jälleen pallo korkealle ja tuonne trusseihin. Loistava tarkka heitto jälleen, mutta etenkin jomalaisten heittovoima ilmeisesti teki ainakin jonkunlaisen vaikutuksen. Heittovoima oli tosi hyvä. Nyt ei tietenkään sitten tässä häkkikriketti, kun pelataan, että ei nyt sitä nähdä, mutta jos ajatellaan siitä, että ulkokenttä ja oikein krikettikenttä on vähintään 60-70 metriä tuonne ulkorajan asti. Eli kun lyödään meidän kunnereita ja 360 astetta saa lyödä ja sitten se heittovoima sieltä takaisin sieppariin 60-70 metrin matkaa, se on ihan kullanarvoa. Että ilman muuta. Äsken tuossa jälleen erinomainen ulkopelisuoritus. Lyönti tulee kohti se jalalla. Otetaan sieltä haltuun ja vielä heitto lähtee. Menee vaan hilasta ohi tällä kertaa. Hyvä syöttö. Taas pikkusen ilmaa annetaan. Kolme pistettä siitä Empirelle tässä kohtaa. 24 pisteeseen nousee Empire. Se on aika vähän tässä kohtaa. Yli 100 pisteen pelejä ollaan nähty tässä viikonlopun aikana, mutta tietysti kun on kaksi huippujoukkuetta vastakkain suomalaista huippujoukkuetta, jossa molemmissa maajoukkuetta on pelaajia, niin se pistemäärä vähenee. Näin se on. Tämä on tämän pelin suola, jos ajatellaan näin, että täällä on tällaista just niin kuin man-to-man heads-upin syöttäjä lyö ja kaksin taistelua sitten koko ajan. Tämä on niin kuin, taas hieno asia tässä kriketissä, että me pelataan aivan loistavaa sitten joukkueurheilulla, mutta niin mennään yksilösuorituksella. Ja sitten pelin sisällä, että nyt paineiden sietokykyä, että mitäs tää lyöjät tässä vaiheessa niin kun miettii, että ne on selvästi, ne näkee taulussa, että tulos on tällä hetkellä aivan liian vähän. Muhammad Imran lyömässä ja jälleen siitä pistesaldo kasvaa. Ja numero 92 on Jatu Vieratnam. Nämä ei ehkä suomalaisille TV-urheilun katsojille ole niin tuttuja nimiä, mutta niin kuin sanottua, maailmalla tämä on iso laji. Parisataa miljoonaa harrastajaa, MM-kisoja pelataan, ne on valtavia tapahtumia. Englanti voitti maailmanmestaruuden viime kesänä, se maistui Andy Armitagelle. Sieltä nähtiin valtavan hienoja klippejä, nähtiin miten kaverit 70 metristä ottaa paljalla kädellä taaksepäin hypätessään vielä kopiin ja muuta vastaavaa. Ensi kesänä MM-karsinnat Suomessa, Suomikin, vaikka täällä nyt nähdään SM-viikolla Suomessa, samalla kun tulee koppiin jälleen -5 pistettä, niin vaikka Suomessa tätä nyt nähdään lähinnä TV:ssä SM-viikon yhteydessä, MM-karsinat kuitenkin tulossa ja miten Suomi? Onko kisakoneeseen jo liput varattu? Meillä on ainakin omasta puolesta kyllä sitten niin kuin pitää ollekin, että niin tultiin ulos tällä viikolla kansainväliselle tiedotteelle näin, että tosiaankin MM-karsinat on myönnetty Suomeen, joka on meille Suomen Kriketiliiton organisaatiolle aivan loistava iso steppi eteenpäin, että Suomen kriketille iso näytön paikka. Taidon näyte sitten meille nyt pelaajille, kun taas tuli palo, että Suomessa näytetään, että osataan ja kuulutaan tosiaankin tähän kansainväliseen krikettikerhoon. Se on meille sitten niinku aivan mahtava juttu. Ja sanotaanko, että tuokin ulkopelisuoritus, jonka äsken syöttövuorossa ollut Jatu Vieratnam suoritti, niin
pelaajat on lähempänä, kun tuo TV-kuva kertoo. Ja tuokin lyönti tuolla häkissä tuntuu erilaiselta kuin miltä se TV-kuvassa näyttää. Loistava suoritus siinä ja palo tuli ja miinus 5 pistettä jälleen. 20 pisteessä on Empirein pistesaldo tässä kohtaa. Tässä päättyy heidän. Tällä lyöntiparin neljän syöttösarjan vuoro päättyy siihen, että nyt ihan ulkomuistaa, että millä pistemäärän ne aloittaa, mutta taisi meillä aika plus miinus nolla, eli nyt sitten jos mikäkin, että kaksi maajoukkueen pelaajaa tässä on tulossa rinkkiin tuolle Empirein joukkueelle, ja Jonathan Scamens ja Amjad Sher, eli Amjad on enemmänkin tuttu maajoukkueen rinkeissä sitten avaava syöttäjänä, mutta semmoisen, jolla omaa tällaista hyvin nopeat myös kädet, joka lyö palloa oikein kovaa. Eli hän on kyllä melkein rikkonut nämä trussit tällä viikonlopun aikana. Ja Jonathan on kuitenkin erikoistunut lyöjään ja siepparia. Siinä tulee raju isku ja kattokaa, ilmekään ei värähdä siinä. Eikä onnuta, ei satu mihinkään, valtava niitti ja kropalla kiinni. Kyseessä oli tietääkseni 99 numerolla omaava. Eli nyt nähdään ihan taidon näyttää näin, että ihan kunnon lyöti. Ja Ted, olihan se Ted, eli 99 Ted Fitzpatrick, eli tämä uusiseelantilaisvahvistus. SGK-joukkueelle sieltä Uusi-Seelannista kotoisin olevaan, niin kun otti kropalla sit vastaan, niin kuin sanotkin. Kyllä. Ei minkäännäköistä reaktiota, eikä ei kyllä mustelmat missään vielä huomenna. Niin kuin sanotaan, älä luiki ja ei luiki. Ja jälleen miinus 5 pistettä. Ei. Leveä pallo. Minus 5, 3, plus 2, minus 3 runs. Changes, thank you. Siinä nähdään, Mailalla yrittää kurottaa. Nyt tuli leveä laiton ja palo sit siinä samalla, eli siepparilla on, jos sieppari nappaa palloa kiinni, että niin lyövällä on kuitenkin oltava pesässä, riippumatta siitä, että meneekö leveäksi, että on omalla riskillä lähdetä ulos pesästä aina. Ja sen jälkeen lyömässä on Jonathan Scamans, jonka äiti Maija, jos kriittipiireissä ihmiset ovat Suomessa olleet, niin äiti Maija on sinänsä tuttu hahmo näistä piireistä. Toiminnanjohtaja Maija sitten varmasti katsoo ylpeänä tällä hetkellä poika taas pelannaan. Hän on katsonut aika montakin vuotta. Jonathan oli täällä Suomessa syntyneenä, sitten oli yksi näistä ensimmäisiä junnoja, joka tuli sitten ihan nollasta. Eli muun muassa meikäläisenkin valmennuksessa aikanaan ollut, että ja maajoukkueen asti on päässyt, välillä ollut jopa kapteenikin tällä hetkellä. Meidän ehdot on ykkössiepperi ja niin sanottua keskimiehiä siinä lyöntivarastossa, eli lyö yleensä siinä sitten nelos-vitospaikkaa siinä 11-miehisen joukkueessa, eli ihan luottopelaaja. Ja numero 43 Jonathan Scamans, siis se mies, josta puhutaan tässä kuvassa oikealla. Kyllä, kyllä. 25 pistettä, se ei varmasti ole aivan sitä, mitä Empire lähti tässä tavoittelemaan, ja siinä äsken hirvittävän niitin kropalla kiinni ottanut Ted Fitzpatrick, ja sieltä lähtee Linko. Joo. Lyhyt ja leveä sitten siihen meni, eli huono syöttö häneltä. Meillä just äsken, kun mietin sitten se MM-karsin, että meillä on lajiliittona koko ajan tarkoituksena kehitä lajia sinänsä ja tuoda sitä tutummaksi Suomessa ja tuoda lisää junnujakin lajipariin. Toki meillä sitten on päästrategian tehtävää tässä on saada sitten enemmän lapsia sitten lajin pariin, että perjantaina oli hyvä sitten näyttää sitten siinä, mitä jo omat pojat sitten niin tykkäs pelät, hyvä lyönti sivuverkkoon ja juoksu päälle, eli kolme juoksua. Että nyt niin kuin mä sanoin aikaisemmin, nyt on aika vähän konsolidoida ja samalla sitten rupeaa niin kuin nyt ottamaan isot lyönnit. Että nyt on viimeiset sarjat meneillään, viimeinen lyöntipari ja hyvä syöttö. Niin kuin nyt nähtiin, että yritin vastapalloa, just leijua palloa sitten siinä sen verran näin, että melkein varpaille meni maailman alta ja nollapojo. Eli nollapojo tässä sit pelissä on kuitenkin niin kuin kullanarvo. Ja vaikka tässä TV-kuvassa tuo matka, minkä nyt Fitzpatrick linkoaa, se ei näytä sangen pitkältä. Se on kuitenkin 20 metriä ja suoralla kädellä, ei heitettynä, vaan lingottuna suoralla kyynärpäällä. Se ei ole mikään niin sanotusti aivan tuosta vaan joka pojan tehtävä suoritus tai kadumiehen tehtävä suoritus. Täälläkin viikonlopun aikana kokeilijoita on tuolla häkissä käynyt ja tuo linkoaminen on, se on oma taiteenlajinsa, joka pitää opetella ihan kokonaan, että se ei niin sanotusti heittopohjalta lähde tuosta vaan. Joo ei, se on ihan normaalikin, että aloitteli vasta heittäjä sitten kyllä sitten se meni ihan väkisinkin, että ei linkoaminen sitten niin kuin heti sitten niin onnistuu, mutta kyllä sen treenaamisen kautta sitten opitaan, että siinä tulee nimenomaan tuosta keskivartalon voimaa ja siihen sitten saadaan vauhtipallon, eikä sit itse sitten heittämisestä, että linkoamisen ja
vipuvarsia pitäisi saada. Hyvä lyönti. Erinomaisia lyöntiä nyt, kolmen pisteen suorituksia parikin peräkkäin. Vielä lisää juoksia, mutta onpa hyvä ulkopelisuoritus myös. Tuossa nyt päädyttiin riskillä ottaa sitten niin kuin toisen juoksun, eli nyt nähtiin, kun pallo oli nurkassa. Lyöt ehkä sitten nyt miettivät, että ehtii sitten tuon peseen sitten. Niin kuin Jonathan oli lyönyt hyvin kuitenkin. Tuossa oli tullut jo kaksi pojoa ulkopelaajan. No niin, näin se olikin ulkopelaaja. Sitten ei pystynyt ottamaan pallo kiinni heti ekana. Ja se oli ehkä nyt sitten se asia, joka pisti lyöjät miettimään näin, että ehditään ottaa toisen juoksun huonolle menestykselle. Jälleen kolme pistettä siitä lisää, eli 38. Ja aina tyylikäs partasuinen tuomari, hänen englanninkieliset kommenttinsa kuuluvat myös taustamikrofonin kanssa kautta. Kyllä, kyllä. Pikakurssi Suomeen sitten oli. Oh niin, nyt oli leveä. Two runs. Ja niin kuin kuullaan leveäksi menevästä syötöstä, kaksi pistettä aina tässä kohtaa, kun on niin sanotusti, miten se menikään viimeinen syöttöpari menossa. Juuri näin, että nyt on tokavika sitten syöttösarja, eli tämän SKK on heikommasta päästä oleva Arib on syöttämässä, eli ne kapteeni varmistaa sitten siitä, että hänelle ei tule sitten nyt ainakaan se viimeinen syöttösarja tässä pelissä, joka on nyt sitten seuraava. All the whites and the no balls will be rebound. Thank you. Ja niin kuin tuomari sitten taas muistuttaa, kentällä olivat pelaajat molemmille puolelle, eli niin viimeisellä syöttösarjalla menneen, ja näin ollen sitten kaikki laittomat, leveät laittomat, korkeat laittomat sitten aina syötetään uudelleen, ja lyövä joukkue saa silloin sitten laiton kautta sitten kaksi pistettä. Gerard Brady sitten täällä syöttämässä. Eli avas ja samalla sitten niin kuin viimeiseen syöttösarjaa ottaa. Eli maajoukkueen itse syöttövalmentaja tällä hetkellä, australialainen taustaisen Gerard Brady, nyt syöttämässä kriittinen, voidaan sanoa, kriittinen viimeinen syöttösarja. Jonathan nyt miettii, että pitää lähteä ja vauhdille. Ja nyt kun nähdään, että muiden asioiden lisäksi Kalli sitten selititkin, että ilman vastusta tulee näille pallolle. Gerard yrittää nimenomaan, että tämä pallo ei vaan lentää suoraan mailalle. Tämä muuttaa sitten pikkusen suuntaa ilmassa parhaimmillaan, että ei tehdään tämä helpoksi missään tapauksessa näille lyövillä. Ja vastakkain siis syöttövuorossa oleva SKK Rapids, eli Stadin ja Keravana krikettikerho ja helsinkiläinen Empire Blades, joka on nyt lyöntivuorossa. Sinne se tippuu jälleen, ja koppi olisi ollut siitä poimittavissa, mutta se tulee tuolta häkin päällä olevista rakenteista aika lailla nopeasti takaisin. Jonathan lyönti kuitenkin meni näin, että se onnistui lyömään sen maan kautta, että se meni maan kautta pompassahan verkkoon, eli näin ollen ihan hyvä lyönti. Mutta ihan hyvät syötetkin, niin kuin nähdään nyt, että ei anneta mahdollisuudet. Lyödään näitä isoja pommeja lyöntiä ja kaverit saivat, niin kuin saivatkin sitten kolme lisää juoksua tuosta viimeisestä. Eli verkon kautta se 2+ juoksu, ei yhtään sen enempää, ettei kunnareita eikä muuta. Eli nyt voidaan sanoa, että tällä tuloksella, eli 56 taisi tiedä, nyt kun grafiikka meni 59 taisi olla pisteitä niin loppujen lopuksi. 59 pinnaa Empirein pistesaldo tässä kohtaa, ja sen jälkeen täytyy lähteä niin sanotusti puolustamaan. Kyllä, kyllä. Että mä sanoisin nyt tämän turnauksen aikana sitten keskiarvotulosta, mitä me ollaan nähty, kyllä olisi 20-30 enempää kuin mitä nyt Empire on saanut aikaa, eli lähempää 80-90 olisi varmasti heidän tavoitetulos. Eli nyt voidaan sanoa sitten puntarissa näin, että SKK on oikein hyvä ulkovuoro tällä hetkellä. Hienoinen suosikki sitten tähän peliin, mutta niin kuin äsken nähtiin, että näitä paloja taas kun tulee alkuvaiheessa, niin kuin tässäkin tuli, että jos nähdään vielä hidastettuna verkon kautta sitten koppia alkuvaiheessa. Van Padalkan oli lyömässä, siinä tuli sitten heti paineita tuolle Empire lyövälle joukkueelle. Ja siinä näytti kyllä, että SKK-pelaajat olivat sangen tyytyväisiä omaan puolustusvuoroonsa, ulkopelivuoroonsa, koska se alle 60 pistettä niin on erinomainen saldo, kun vastassa on kuitenkin maajoukkuetason pelaajia useampikin kappale, niin erinomainen ulkovuoro, ja se kyllä nähtiin kieltämättä tyylikkäitä ulkopelisuorituksia. Oma suosikkini oli ehdottomasti Ted Fitzpatrickin kroppakuoletus, eikä ilmekään miehellä värähtänyt. Siitä ehkä kokemuksen kautta siitä on sitten osuttu pallon tiehän niin monta kertaa, että nyt niin sanotusti äidinmaidossa olevat sitten näin. Ei näytetä vastustajalle, toi ei sattunut yhtään, ja
Ei muuta kuin pallo kiinni ja heitto takaisin sieperille. Että. Jonkunlainen mustelma muodostumahan siellä saattaa illalla paljastua. Kyllä, kyllä. Tuossa nähtiin taas niin kuin näin, että tällä lyhyemmällä matkalla kun mennään, että tuossa taisimme selittää aikaisemmin, eli tuossa keskiviivalla suunnilleen 12 metriä tuohon pesään, että tota, siinä pitäisi olla kommunikaatio täysin kunnossa, että ei mene minkäännäköistä sitten tota, murto-osa sekuntiakaan, jossa sitten tota, kaverit eivät ole sitten niin kuin keskenään selviä, että ollaanko me menossa vai eikä olla, ja pysytäänkö pesässä vai eikä pysytään. Ja näin muutama kertaa tuossa empärin lyövillä joukkueille sitten tuli nimenomaan näitä virheitä ja kalliita sellaisia, miinus vitosia näistä jokaisesta palosta. Suhteellisen monta tuli nimenomaan niistä, ei ehditty vaan pesään. Totta kai se on osittain SKK on niin hyvä ulkopeli, mutta tota, pikkusen tuosta oli nyt aistevinaan sitten tota, vähän hermoilua tuossa. Nimenomaan ehkä nyt kun katson tämän pelin, että se on nimenomaan se hermoilu siitä, että ne Empire-joukkueet menetti pari äijää tuossa alkuvaiheessa, eli tuli ne kriittiset palot, mitä Kalle mainitsit siinä alkupäässä. Ja nyt kun sä näet siinä sen miinustulosta siihen tauluun, sitten kyllä sieltä tuli päähän sitten ne paineet ja suoritus sitten kärsi siitä. Siinä lähdetään helposti isoja pisteitä lyömään. Ja tuosta äsken puhuit tuosta sisäpelisuorituksesta, että siinä täytyy tehdä nopeita ratkaisuja, ei voi jäädä empimään. Ei voi myöskään tuolla ulkopelissä jäädä empimään, mihin heittää, koska tuo matka, mikä juostaan, on niin lyhyt, kovin paljon. Siinä ei voi palloa puntaroida, että mihin sitä oikein heitetään. Näin se on, näin se on. Ja sekin on tietenkin niin kuin ulkovuorossa oleville pelaajille, että juuri näin, että heidän pitäisi taas niin kuin oikeita päätöksiä pystyä tekemään, että heitetäänkö jommankumman päähän. Että aika hyvin täytyy sanoa, että SKK-pelaajat sit onnistuivat myöskin sitten tolle puolelle. Että tota, hyvin heitot tuli ja oikein päähänkin, eli pystyttiin katsomaan sit siitä, että missä oli lyöjä, että oliko sitten niin kuin pesässä, eikö ollut, heitetäänkö oikein päähän vai eikä heitetään. Että nämä on näitä ratkaisevia tekijöitä, joista sitten mestari tulee. Krikettikenttä, niin kuin Andy Armitage tuossa jo aluksi kerroit, se on, kun siihen säde piirretään 360 astetta, noin 70 metriä on sitten se raja siellä, ja tietysti kenttäaluetta vielä enemmänkin parin hehtaarin kokoisilla kentillä suurin piirtein pelataan. Eikä tämä SM-viikolla täällä Joensuussa on tänään nähtävä häkkikriketti, niin tämä ei ole mikään tämän SM-viikon keksintö sinänsä, että nyt täällä, kun ei mahduta pelaamaan oikeasti, pelataan tämmöisessä, vaan näitä on ympäri maailmaa. Ilman muuta ympäri maailmaa onkin, ja näissä sisäolosuhteita, että voidaanko treenata tai voidaanko pelata sitä häkkikriketti, se on kuitenkin näin, että perusasiat on sama. Siinä muuten erinomaisesti kertoo kuva, kuinka kierteinen tuo linkosyöttö oli. Erinomaisesti kierti vasemmalle päin tuo pallo. Hyvin huomio, että mä menisin juuri sanoa, että tuota Amjad on sitten tuota Suomen maajoukkojen avaava syöttäjä ja nimenomaan erikoisuus, mitä hänellä on. Että hän pystyy sitten nimenomaan sit ihan kontrolloidusti sitten tuoda. Jälleen erinomaista kuvaa ja on erinomaisen kierteinen tuo syöttö. Kyllä, kyllä. Nyt nähtiin sit siitä, että kriketin terminologia näin, että on yorker, eli sanotaan, että sitä ei ole edes käännettykään sit suomeksi, mutta se tarkoittaa semmoisen syöttön, joka sitten heitetään sitten nimenomaan näin, että se tulee melkein tuolle lyöjän varpaille, että tota, todella vaikea sitten osua sit siihen ja samalla puolustaa sitten ne kepit, eli Amjadit. En tiedä, kuinka lähellä oli, että tota, se olisi osunut sitten tota, pystykeppeihin. Oi, nyt nähtiin tuo heitto, sitten osui sitten tota hilan pohjaa ja tota, hilojen päällä olevat palikat ei lähtenyt paikaltaan näin ollen, sitten niin kuin ei tullutkaan paljon, mutta selvästi oli pesästä ulkona, että tota, siitä olisi tullut. Ja tuo syöttö, sehän täytyy siis tehdä kyynärpää suorana, niin kuin sanottua, sitä ei heitetä, se lingotaan, mutta ranne, se tekee työtä ja sormet. Ranne ja sormet kyllä, pikkusen liikaa tuossa nyt leveeksi tuomarin mielestä, että levitti kädet ja se on sitten niinku leveä syötön merkki, eli kaksi pistettä. Nähdään vielä. Joo. Just siitä tota sisäviivan, että täältä katsottuna pystyviivan tota päälle meni, eli näin ollen tuomarin päätöstä sitten sille, että leveä laiton. Maailmalta kun on krikettipätkiä katsonut, niin palloa lingotaan 150 tuohon hilaan piereen ja kierre imee sen sitten noihin hiloihin, joten siinä on lyöjäkin. Ja tuo maila, se täytyy sanoa, että jos on tottunut semmoiseen 600 grammaseen pesäpallomailaan, niin tuo krikettimaila, se on vähintään kaksinkertainen, kun jälleen erinomainen ulkopelisuoritus ja miinus 5 pistettä. Siinä jälleen kommunikaatio pettää, mutta ulkopelisuoritus myös jälleen loistava. Niin olikin nyt kiinniotto, sitten tuli verkosta ja juuri näin katsotaan nyt, että ensin
pelasti sitten tuota verkkoa, eli ei tullut pisteitä niin kuin verkon osaamisesta ja samalla sai Siepperille takaisin näin, että Van Padal sitten Siepperinä tässä vaiheessa pystyy liian helposti sitten tuota kävelemällä ottamaan, rikkomaan hilaa ja näin ollen sitten polttamaan SKK on lyöjä, eli -5 tuosta tuloksena. Eli nyt nähdään taas, niin kuin tuossa oli tuossa tauolla, niin kuin mainitsin, että tuota, muutama palo tästä tulee ja paineet, että se kasvaa, vaikka tulosta, mitä ne ovat jahtaamassa, on suhteellisen pieni. Jo tuossa oli äsken aloittelemassa, että jos pesäpallomaila painaa sen miesten pesäpallomaila sen 600 grammaa, niin tuo lähtee sitten siitä noin puolesta jälleen miinuspisteitä. Niin, menee kokonaistuloksessa nyt miinuksen puolelle. Tuossa sitten 3 plussan pisteitä oli ja -5, kun tähän tuli lisää. Nyt kun nähtiin, hän yritti ohjata tuohon kulmaan. Kyllä. Otti mailan sivusta kiinni ja meni suoraan takaisin Jonathan Scammonsille eli syöttäjälle ja koppi tuosta tulee. Tässä olen parikin kertaa yrittänyt ehtiä sanomaan, että tuo mailan hallinta sen painosta johtuen ei ole niin yksinkertaista. Aivan loistava jo koppi jälleen sieltä. Ei koppia, mutta kiinniotto. Kiinniotto ja syöksymällä kiinniotto pompusta, mutta erinomainen suoritus siinä Jonathan Scammonsilta. Ja yrittää vielä sieltä hilan päällä olevia. Nyt tulee kuitenkin 3 pisteen suoritus ja näin siitä pääsee 3 pisteeseen. Sitten SKK tässä ottelussa. Virallinen tulospalvelu kertoo, että 56 olisi se tavoite, mihin oikein SKK tässä pyrkii. Eli tavoite tulos 57-1 vielä. Juuri näin. Juuri näin. Jälleen tulee lisäpisteitä. Se tulee ja 3 pistettä, siitä annetaan lisää, joten nämä 5. Kuten Empirekin, niin hitaasti se pistesalto sieltä lähtee karttumaan, koska juuri nämä palot ovat kyllä äärimmäisen tärkeitä. 12 sarjaa, syötäsarja kokonaisuudessaan ja hieman alle 60 sitten, eli näin ollen keskiarvo. Leveä syöttö. Keskiarvo hieman alle 5 per syöttösarjaa sitten näille lyöville joukoille. SKK oli sitten jahdettavana. Nyt on 5 juoksua kasassa siinä 2 ensimmäisestä. Eli hivenen alle keskiarvolla mennään. Nyt on ehkä vähän jännä paikka sitten sille, että tämä sitten tuli Binit Pandalle sitten loukkaantuminen tuossa ekassa vuorossa. Nyt tällä hetkellä syöttämässä. Lempinimellä Ragaa, sanotaan, en yritäkään sitten sanoa hänen sukunimiin, mutta Raga on nyt varapelaaja, eli hänelle kyllä tietenkin tietyt paineet. Hän on ajatellut, että ei varmasti sitten olisi päässytkään pelaamaan, että tätä varapelaaja tässä häkkikriketissä ei kauhean monta tämän viikonlopun aikana ole nähty. Eli kuullaan sitten niin vähän huutoja siellä Van äänestä sattumalta sitten, niin kuin tiedät, Väni sitten siellä puhui siepparina ja sitten hivenen. Ei voi sanoa sit sinänsä yritä häiritää niinku tää vastustajan lyöjää, mutta kuitenkin ehkä sitten muutama sana tulee sit sieltä, joka muistuttaa, että hän on tällä keppien takana oleva henkilö, joka haluaa tietenkään paloja tulee. 14 pisteeseen nousee SKK eli Stadin ja Keravan krikettikerho on siis kyseessä ja tämä mustavioletti, lähinnä mustapaitainen joukkue on Empire Blades ja on helsinkiläisen joukkue. Eli nyt tuomari äsken sitten taas muistutti, että tämä lyönti parin viimeisen syöttösarjan, eli nais laittomet taas syöttään uudelleen, jos niitä tulee. Ja tässä just tulos tällä hetkellä neppanappa siinä 5 juoksuun sitten keskiarvolla 3 ensimmäisestä sarjosta. Eli mennään nyt aika tiukassa merkeissä leveä laiton tossa, eli 2 lisää pojo. Ja syöttö uusiksi. Täällä Joensuun SM-viikollahan tämä lyöntivuorossa oleva SKK ei ihan parhailla voimilla mukana ole. Ne, jotka kesällä katsoivat Vantaan Tikkurilasta, sillä oi, Jonathan Scammonsilla tulee ja miestä lähinnä harmittaa vaikka. Suoraan päin, niin kuin äsken mainitsit, että tällä kertaa nyt nämä refleksikopit ovat sellaisia, että ne joko pysyy sitten, ne eivät pysy ihan niin rehellisesti sanottuna, että tielle kuitenkin sai kädet. Esti sitten verkon, että ei tullut verkkopisteitä kuitenkaan vastustajalle. Niin, SKK-riveistä puuttuu esimerkiksi kesällä aivan loistavan kopin ottanut maajoukkueen kapteeni Nathan Collins. No. Joo, tällä hetkellä lepovuorossa sanotaan nyt näin. Mutta Matte, tason laajuus joukkueessa riittää. Jälleen erinomainen lyönti ja 3 pistettä siitä lisää. Nyt on sitten ehkä niin sanotusti riehottu löysät pois tuolla lyöntivuorossa ja on noita 3 pisteen suorituksia ruvettu napsimaan.
Joo, periaatteessa nyt on toki SKK:lla sitten tilanne päällä, että tota, nyt he tietävät sitten niin kuin tässä vaiheessa, että ne peruskolmoset sitten niin kuin riittää tässä. Nyt nähdään, että tota, taas mennään, eli nuorempi pelaaja Aribil hieman hermoilee siellä. Nyt ei tarvitse ottaa riskiä, että jos nyt on kylmä rauhallisesti suhtautu tähän peliin, että periaatteessa niin kuin ohjaa pallon verkoon, ottaa niistä kaksi ja sitten niin kuin yksi juoksuu, että tota, se olisi niin kuin lähtökohtaisesti tämän SKK:n strategia sitten voittaa tämän pelin, kun keskiarvo, mitä ne johtaa, on sen verran pientä. Eli heidän ei tarvitse periaatteessa ottaa näitä riskiä, kun taas päinvastoin, että Empirein joukkue pitäisi saada nyt näitä pieniä ihmeitä aikaa ja paineita päällä sitten antaa näille SKK-lyöjille ja yrittää saada heidät niin kuin ottamaan turhat riskit. Että tota, tämä nyt ihan niin kuin hienosti tällä hetkellä tota, pelin kulkua. Ja niin kuin tuossa äsken nähtiin, kaksi SKK-pelaajaa poistui tuolta häkistä ja uudet miehet ja uusi lyöntipari siihen tilalle. Siepri-hanskat on lähtenyt kädestä ja Van Padal sitten tulee nyt syöttämään. Ei ole hänen normaalia heiniä sitten tämä, että nyt saa nähdä, että miten hän sitten tota pystyy sitten näitä syöttöjä antamaan. Ei kauhean hyvän sitten nätisti sanottuna, mutta se oli niinku syömään käski. Juuri näin. Ja tääkin on tän häkkikriketin niinku erikoisuuksia sitten taas. Eli erona tuohon ulkokrikettiin, että tota, tässä kuuden hengen joukkueessa on näin, että kaikki pelaajat on pakko sit syöttää kaksi syöttä sarjaa. Eli mennään näin, että kaikki osallistuu peliin, että yhtä lailla, että kaikki lyövät yhtä paljon, kaikki syöttävät yhtä paljon, että tota, erikoismiehiä tuossa ulkopelissä, kun mennään. Meillä on yleensä sitten se 11-henkisen joukkue koostuu sit siitä just niinku 5 kappaletta erikoislyöjiä, 5 kappaletta erikoissyöttäjä ja siepperi, joka sitten tota myös lyö. Eli siinä sitten joukkueen koostumus on ihan erilainen. Ja sen kieltämättä havaitsee näin harjaantumattomampikin silmä, että tuo syöttäminen ei ole nyt syöttövuorossa olevana pelaajan leipälaji. Jos verrataan, minkälaisia syöttöjä Kalle mielellään ottaisi vastaan, kyllä mä epäilen sanoa, että Amjad Sherin tota, ne viehuvia, kiertäviä vauhtisyöttejä suoraan varpaille sitten hieman erilaisia sitten on, kuin mitäs nyt tällä hetkellä Van Raj Padal sitten syöttää. Mutta makuasioita. Se voi olla, että vaarallisia tilanteita Kallikin haluaa ja näin ollen sitten, niin minä olen täysin väärässä. 36 pistettä ja 56 siis Empirein pistesaldo. Joo, mä luulen, että tota, tämän Empirein kapteenin päätöksellä sitten niin otetaan varapeli. Joo, niin mä olin oikein 27, eli tämän Raga varapelajan syöttövuorot halutaan ottaa pois tässä vaiheessa, kun peli ei ole kriittisessä tilassa, eli tota, Raga on, silloin kun hän pelaa, on erikoistunut tota, niin, lyömään, eli syötöt hänellä on. Siinähän tuli heti sitten tota, niin selostajan tota, hyvät kommentit, näin kun nähdään, että juu, et eihän yleensä syöttäjä, ja sitten tulee heti palo suoraan syötöstä, aivan loistava syöttö. Enpä ole montaa tässä viikonlopun aikana näitä syöttejä nähnyt, missä hilassa on valot pälkkyy. Joo. Taisi olla yksi vanha ukko, joka otti sitten tuon Joma vastaan silloin tähdistö joukkoon. Muistan, mikä hänen nimi nyt olikaan, mutta joo, näin on, että tota, niitä ei ole hirveästi nähty. Että tota, nyt nähdään, mitä mä ehkä sanoisin, että enemmänkin näitä normaalia syöttöä tuolla Ragulta. Että tuo äskeiseen aivan loistava syöttö suoraan tuon kepin juureen ja loistava palo. Ja nyt sitten heti perään sitten leveä laiton. Eli tämä on vähän tämä tasaisuus, joka... Ja tuleeko palo tuuletuksista? Ei tule ilmeisesti. Ei tule. Vaikka siinä Empirein pelaajat rajusti tuulettavatkin. Kamera on linjalla. Tuo on loistava ja sieltä pienestä kulmasta. Ja. Kansainvälisen matsi kun mentään, sitten tässä vaiheessa halusin videohidastus tuomarille. Eli tota niin, siellä sitten kolmannes tuomari teki tota videopäätös ja kopisi vähän. Kriketissäkin, niin kuin ollaan jalkapallossa nähty, että kriketissä vaan paljon enemmän vuosia ollut käytössä tota, videoteknologia tätä jalkapallon varjaa. Nyt tässä vaiheessa tulisi pelitauko ja mennään koppiin ja katsotaan sitten, oliko se ulkoon pesästä vai eikö ollut. Nyt ei tehdä sitä, mutta kuitenkin tota, taas hyvä tilanne. Ja tässä niin sanotusti päätuomari ei ole noilla linjoilla, mihin pelaajat tulevat, vaan katsoo vähän suurpiirteisemmin. Ei, päätuuri siellä sit istuu korkeammalla tennistuomarin tuota, tuolissa, eli vähän korkeammalla siinä sitten siepparin takana oleva, että suhteellisen hyvin näkee sitten tämän
pesän viivaan, ja sitten on toinen tuomari istumassa tuossa tuolissa siinä kentän laidalla katsomassa sitten se keskiviivan, eli toinen pesäviiva, että ehtiikö vai eikö ehti, että hän antaa sitten esimerkkiä toiselle tuomarille silloin, kun kyseessä on sitten tota poltto keskiviivaan. 44 pisteeseen SKK:n pistesaldo, joten hirvittävän paljonhan siihen ei enää vaadita, että SKK tässä. Nyt on muuten kova lyönti ja onpa erinomainen jälleen liimaus siellä. Joo, Vän otti hyvin pallo kiinni suoraan lyönnistä ja tota, niin kuin nähtiin, tota, taisi olla Jatu 92, joo, SKK lyöjä Jatu sitten tota, otti. Tyykkäs sitten sen verran, että ehtii kuin ehtiikin tuon viivan yli tuomarin mielestä, eli näin ei tullut palo. Hyvä ohjaus kulmaan. Heitto ohi. Ja se täytyy sanoa tuossa jo Andin kanssa, kun tämä krikettilähetys alkoi, niin ne käytiin pikkusen läpi, että kyseessä ei ole siis mikään pehmeä sisäpallo, vaikka se sisäpallo onkin. Se on nahkainen, se on kova, vaikka pinnasta se aavistuksen periksi antaakin. Ja tuo kenttä, tosiaan koko häkin pituus 28 metriä, ja nuo on tuossa reilussa 10 metrissä nuo kiinniottajat. Ja tuossa ei sitä reaktioaikaa valtavasti jää, joten kyllä nämä krikettimiehet ovat aivan oma rotunsa myöskin, koska poimivat kyllä palloja hämmentävän hyvin, sen verran tuolla häkissä itsekin kävin, ja vaikka siellä ensikertalainen kokeili, niin se pallo tulee yllättävän kovaa tuohon. Tulee. Samalla kun sitten itse tiedät oman lain, eli pesis tota, valmennuksen kautta, että kyllähän näitä toistoja sitten tulee nimenomaan kiinniotosta kiinni, eli ei pelkästään lyöntiä eikä pelkästään syöttöjä, kyllä. Mutta tota, pallon kiinniotto, kopittelu ilman hanskoja ja sitten tota, niin toi meidän heittokäsi tuosta ulkokentän puolelta. Nämä ovat ne kriittiset ulkopelin olosuhteet, mitä sitten niin kuin kehitetään näille pelejille. Sitten tota, otetaan meidän junno-ohjelman kautta sitten nuoret tennispallolle. Toki sit silloin sitten näin, että oppii sitten näitä pelin saloja. Tuomariset levittää käsi, eli leveä laitoon tästä tuli, että tota, alkaa olemaan jo sellaisen pelin meillä käsissä nyt, että tota, mitä ei olla nyt hirveästi nähty tämän viikonlopun aikana, eli tota niin, toinen lyöntivuorossa oleva, eli sisävuorossa oleva joukkue, tässä tapauksessa SKK-joukkue, ja sitten niillä on selkeä tilanne päällä näin, että niin kuin nähdään, 49 pojo jo kasassa ja 57 on tavoitetila, eli käytännössä he voivat sitten nyt ottaa vähemmän riskiä, mutta nyt nähdään nyt mielenkiintoinen tilanne, että tässä sitten kun nimenomaan näin, että tämä pelin säännöt on kehitetty semmoiseksi, että tota, he eivät voi vaan tehdä tommosia ja seisoo vaan paikallaan. Nyt on kolmas pallo, jossa ei ole tehty pisteitä aikaisemmin, heillä on pakko lähteä. Ja pallo tippuu käsistä, se tippuu sieltä verkosta. Ja tosiaan palosta tulee aina -5. Eli vaikka nyt periaatteessa noin teorian tasolla SKK ei tarvitse enää kuin 8 pistettä lisää. No nyt tämän 3 pisteen lisäyksen myötä ei tarvitse enää kuin 5 pistettä lisää. Niin jokaisesta palosta tulee -5, joten sinänsä siinä ei voi enää, ei voi pelkästään huteja lyödä ja safetailla. Joo, näin on ja hyvin tärkeä. Ja loistava palo, -5. Loistava. Nyt voin sanoa sitten tuossa maajoukkueen toiminnan puolesta näin, että maajoukkueen pelaaja, joka on tehnyt näitä kymmeniä tuhansia toista ja tuosta hyvin kiinniottoa, pallo nappaa verkosta ja suoraan osuma. No niin. Meidän lajin taidon näytteitä sitten tuossa nyt ihan parhaimmillaan, eli tota niin, vauhtia ja vaarallisia tilanteita täällä syntyy, että nyt Empirella on pakko saada niitä paloja, että tota Jonathan näytti nyt, missä kaapi seisoo niin sanotusti, että ja nyt heti sitä äsken lyöjälle sitten tota, ton kokemuksen jälkeen ei otakaan sitten turjerisiä lähtee ottamaan ne juoksua, että nyt toinen lyöntipari taisi päättyä, eli 8 syöttösarjaa tullut täyteen, 4 syöttösarjaa ja viimeinen lyöntipari tässä nyt seuraavaksi kyseessä ja tota, tulosta taulussa taitaa olla, tuliko tuossa viimeisestä, ei tullut, eli 4-7, eli ainoastaan taas lainausmerkissä ainoastaan 10 pistettä sitten tota, viimeinen lyöntipari. Eli tota, sieltä Etelä-Mantereelta olevat pojat, SKK-pelaajat, sitten tota, Ted Fitzpatrick uudesta Seelannista, Gerard Brady sieltä Australiasta, että nyt lyöntiparina viimeisenä ovat paljon häkkikrikettiä ennen kuin ovat Suomeen muuttaneet ja tota, pelanneet ja näin ollen ihan kokeneita pelaajia sitten vastaan, mutta niinhän myös täällä tota, Empirein puolella, että katsotaan nyt miten tää lähtee. Ui. Siinä lyöntiverkkoihin ja se olisi periaatteessa ollut vielä poimittavissa vaikka kopiksi, mutta 3 pistettä kuitenkin SKK:lle lisää. Siinä mielessä suoritus oli erinomainen ja onnistunut ja
Tuonne takaverkkoon, niin kuin tässäkin ottelussa nähty, ei ole tainnut yhtään palloa suoraan mennyt, joten sinne lyöminen ja ne isot pisteet on hankalia. Jälleen erinomainen suoritus, niin sanotusti. Perussuoritus, varma suoritus, 3 pistettä lisää. Tässä nyt joka tapauksessa, jos mä oon nyt pelin kulkua katsonut, että Empirein syöttäjä vielä niin sanottua, no niin, leveä laitan tosta, että Jonathan Skamens tosiaankin erikoistunut siepriä ja lyöntimies, että niin me emme ainakaan maajoukkueen treeneissä sit päästä Jonathanin lähelläkään sitten niin palloa sit silloin syöttämään, että nyt nähdään, että kaikkia pitäisi osata sit siihen häkikriketissä, että Kahta pistettä se sinänsä huutaisi ja sen verran varmaa peliä vielä päälle, että niitä paloja ei tule, joten hyvä syöt. Ja jälleen sieltä se 3 pistettä lisää tulee. 58 lisääntyy pistesaldo ainakin meidän grafiikan mukaan. Virallinen tulospalvelu kertooko myöskin samaa vai ollaanko vielä muissa lukemissa, mutta luotetaan siihen, mitä kertoo tuo meidän grafiikka, eli 58 pistettä, joten tässä vaiheessa tiukasti voitossa kiinni, niin kuin se tietysti jo näytti tuossa toisen lyönti, oikeastaan jo ensimmäisen lyöntiparin jälkeen, koska erinomaisen ulkovuoron saa pelasi Stadin Kerho nyt sen sijaan. Pelaajat seisovat siellä pesillä. Tässä pienoinen hipaisu sitten otti mailaan ja sen verran vauhdille meni, että Sieprille, no se olisi joku liimautunut sitten käteen tai ei, että ei voi sanoa sitten siitä, että oli koppi mennyt ohi, mutta kuitenkin näin, että tässä näitä paloja ovat nyt sitten hyvin hyvin tärkeitä tuolle hyvä lyönti maan kautta sitten tuohon verkoon kiinni ja näin kerkee sitten ihan hyvinkin tekemään juoksuun, eli 12 seinästä yksi juoksi, eli 3 lisää sitten tulokseen. Nyt yrittää SGG:n pelaajat nyt katsoa siitä, että kuinka paljon sitten päästään eteen ohi ton. Jälleen pallo tippuu verkosta kenttään ja ihan kulmiin meni lisää. Ihan kulmiin meni, että nyt pitäisi taas katsoa näin, että uskaltaisiko dyykkaa sitten tuonne suoraan trussiin päin, että nappaa pallo kiinni kulma, se ei nyt ihan ehtinyt. Catch! Se tarvitsi ja miinus 5 pistettä. Tässä on mielenkiintoista nähdä ehkä Ted Fitzpatrick eniten tätä häkkikriketiä pelannut sitten pelaajaa tossa niin olisiko sitten nyt jopa vaipoista asti tätä lajia sitten harrastunut 30 vuotta varmasti. Hän on tottunut sitten siihen, että se pingotun verkko sitten tuohon lyöntiin olisi lähtenyt ihan kuin flipperiin sitten eteenpäin. Nyt ei sitten lentänyt ja Jonathanin käteen sitten koppi tuli. Ja toinen peräänä tällä kertaa kuitenkin se 3 pisteen saldo sieltä tulee ja voimaa joutuu tietysti lyöjät ottamaan tietyllä tavalla pois, koska tuo kovaa tuonne verkkoon lyöminen on tuossa häkissä pienoinen riski, mutta äärimmäisen hyvin tietysti nämä kokeneet Stadin ja Keravan krikettikerhon pelaajat tilanteen hallitsevat. Nyt peli on yksinkertaisesti siitä kiinni, että Empirein joukkueilla 2 viimeistä syötsäsarjaa tulee Mahesh Tambe ja Amjad Sher, eli molemmat sitten maajoukkueen ringissä olivat syöttäjät. Molemmille sitten nyt nähtiin ei lyöjä Ted Fitzpatrick osunutkaan palloon, eli ihan hyvä syöttö sitten siitä tuli, että pientä puolustuslyöntiä tuohon nurkaan hän yritti, että ohi mailaan sitten meni, että 0 pisteet ehti pesään, eli tuosta 3 lisää, eli otetaan nyt sitten etumatkaa niin sanotusti, eli taisi mennä 63, eli nyt sitten 6 edellä tässä vaiheessa, eli pitäisi tulla paloja, jos meinaa ottaa kiinni. Nyt nähtiin ihan selkeä riskitön puolustuslyönti tuolle Gerardilta, että hän tietää tilannet ihan hyvinkin, että tässä vaiheessa ei anneta minkään näköistä sitten ilmaista paloja sitten vastustajalle. Ja tässä pelataan siis SM-viikon häkkikriketin Suomen mestaruudesta, mutta siellä on maajoukkueesta tuttuja pelaajia vastakkain. Siellä on maajoukkueen valmentaja omia valmennettavia vastakkain, joten ei varmasti haluta hävitä tässä kohtaa. Juuri näin. Hyvin mielenkiintoinen tilanne sitten tässä nyt, että paineet päälle, että kumpi sitten kestää. Kumpi voi lähteä niin sanotusti hihattomassa yöhön ja jälleen pistesuoritus siitä ja lisäpisteitä tulee SKK:lle. Nyt nähtiin sellaisen paikkaan näin, että Gerard oli itse 2 edelliset syötöt sitten vastaanottanut pelkästään sitten niinku puolustuslyönnille eikä tehnyt 1 piste. Eli nyt oli 3:lla pakko lähteä ja niin sitten Gerardin ja SKK-joukkueen
eduksi sitten ne onnistuivat tekemään, eli ei tullut palo sitten siitä. Eli nyt 64-57, eli 7 edellä, kun viimeinen syöttösarja vedetään ja sekä ensimmäinen eli avaava syöttösarja, että viimeinen syöttösarja tulee maajoukkueen syöttäjä Amza Cherin. Ja taisit mainita aikaisemmin, Kalle, että viehuvia syöttöjä. Tässä mä vähän veikkaan, Amjad tulee sitten tähtäämään niin kuin varpaisiin, että hänen tarvitsee nyt palo heti tähän alkuun, että saadaan 5 pojotosta pois 59 ja heti syssää paineet takaisin tuolle SKK-lyöjälle. Se pitää paikkansa, vaikka tuossa pistejohtoa aavistuksen verran on. Se on leveä tuo syöttö siellä ottelun päätuomariin. Siepparin takana levittää kätensä 2 pistettä lisää, mutta edelleen tilanne on se, että pari paloa ja tilannehan kiristyy merkittävästi. 56 siis Empirein pistesaldo, joten... Ja... Tulee pompusta, mutta siitä kuitenkin pisteitä lisää SKK:lle. Katsera! 67 lisätään taulua. Alkaa menemään sit siihen suhteellisen turvalliseen oloisen olevat tilanteeseen. Pitäisi saada nyt palo, jos meinaa tehdä jotain. Empire-joukkue. Ted Fitzpatrick tietää tilanteen hyvinkin, eli hänen ainoa tehtävä tossa oli estää palo, eli näin ollen mailaa eteen ja pysyy ihan tossa paikallaan. Painaa pallon tuohon kenttään niin, ettei ainakaan enää koppia tule. Näin. Hyvä syöttö ja puolustuslyönti. Mutta sitten on jo pakko juosta. Niin. Nyt on kolmas pallo, eli nyt tuomari äsken sitten sanoi ääneen, että tämä on kolmas syöttö, eli pakko sitten lähteä. Muuten tulee taas palo tästä, jos ei lähde paikoltaan, että se tulee automaattisesti -5. Eli nyt käytännössä sit tilanne on näin, että 2 paloa pitäisi nyt saada, jos meinaa Empire sitten tätä. Mutta lyönti on erinomainen 3 pisteen suoritus Fitzpatrickiltä tähän kohtaan. Ja näin 3 pistettä lisää SKK:lle. Pistesaldo 70. Kyllä, näin ollen. Kolmen palon päässä tässä kohtaa on jo Empire, joten nyt on SKK tiukasti kiinni häkkikriketin Suomen mestaruudessa. Näin on, eikä vaan tiukasti enää, mutta siinä se on, että viimeinen syöttö. Ei tuottanut paloa eikä tuonut juoksujakaan, mutta näin Stadin seuralla ei ollut tarvettakaan saada niitä juoksuja. Eli 70 sitten heidän lyöntivuoro päättyi. Näin ollen voittaa 13 juoksua sitten tämän pelin ja SM-häkkikriketin mestaruus on heidän. Ja SKK otti toisen mestaruuden peräkkäin viime kesänä Vantaan Tikkurilassa. Tuli sieltä Suomen mestaruus myös SM-viikolla, nyt toinen perään. SM-viikko on kriketin osalta täällä Vantaalla pelattu. Andy Armitage, miten oikein kriketti upposi Joensuuhun. Täällä ainakin paikallinen seuraamo osoitti jo heti kehittymisen merkkejä. Joo. Ja potentiaalia. Potentiaalia vaikka muille jakaa sekä sitten itse tuosta Joman puolesta, että myöskin sitten kun tämä ihan kiitettävästi katsoja on tullut paikan päälle pitkin viikonloppua. Ja täytyy sanoa, että kaikista paikoista, missä on oltu, että Joensuun puolelta ehkä tulee eniten sitten näitä ihan tarkkoja kysymyksiä sitten lajin porukoilla näin, josta sitten nimenomaan näkikin, että koukuttunut on sitten tähän meidän hienoon lajiin, että kriketin ilosanomaa totta kai me ollaan täällä levittelemässä ja siinä kesäkuussa Keravalle ja Vantaalle sitten saadaan sitten tulla katsomaan MM-karsintapeliä ja sitten oikeita ulkokrikettiä, kannustamaan Suomen karhuja jatkopeleihin ja muutenkin tutustumaan lajin lapset, naiset ja miehet, että ei muuta kuin lämpimästi tervetuloa. Ja sen verran, mitä olen sivusta seuraillut krikettiä täällä Joensuun areenalla, niin olet saanut suu kuivana jutella kriketistä muidenkin ummikoiden kanssa kuin minun. Kyllä, tämä on ollut ihan upea koko Joensuun kaupungille sitten niin kuin kiitokset sitten tämän koko turnauksen puolesta, mutta katsomon puolella on aivan loistava fiiliksi on ollut siitä Joman ideasta, sanotaan nyt näin, että tästä haastepelistä selvästi toi lisää kiinnostusta lajiin ja lisää ihmisiä katsomaan sitten tätä meidän hienoa lajia. Ja kerrankin meikäläisen ääni ei tarvinnut hirveästi niin kuin heittää. Mä olin enemmän vastaamassa näitä kysymyksiä kuin sitten kertomassa, mitä siellä tapahtui, joka on ihan mahtava merkki siitä, että porukka sekä innostuu tähän mahtavaan lajiin ja samalla sitten tulee sitten paikan päälle katsomaan, että ei muuta kuin kokeilemaan sitä lisää ja katsotaan, mitäs toi Joman kanssa sitten saadaan nyt kehitettyä vähän tätä taitoja, transferia sitten taitaa olla sitten meille molemmille mielessä. Tässä on hallitseva häkkikriketin Suomen mestari SKK Rapids eli Stadin ja Keravanna krikettikerho. Kiitoksia kommenteista jälleen kerran Andy Armitage. Tässä on SM-viikon kriketit täältä Joensuusta.